fiiliksiä jäi 1-1 peli ja välillä vähän tunteekin kuumeni. No joo, tunteet kuumeni ja mutta pääsääntöisesti hyvä niin kuin kontrollipeli, että siihen oli ihan tyytyväinen, että se oli niin kuin hallinnassa ja Oulu puolusti ehkä vähän syvemmällä kuin ajateltiin ja tietysti me painettiin ne vähän alas ja luotiin mun mielestä kohtuullisen hyvin maalipaikkoja ehkä vähän enemmän ekalla jaksolla ja vähän epäonnekas alku, että jouduttiin vähän takaajan asemaan, mutta ihan hyvin tultiin takaa ja ehkä niin kuin joukkuepelaaminen mun mielestä toimii ihan hyvin, että tietyllä tavalla tietyissä tilanteissa olisi ehkä yksilöitä kaivattu vähän esiin, että oltaisiin saatu se ero tehtyä, mutta kohtuullisen tyytyväinen siihen, niin kuin miten tasapainossa tuo esitys oli. Mm. Siinä oli ihan lopussa vielä, oltiin lähellä tehdä johtomaali. Joo. Siinä oli vähän niin kuin toinen puoli, joka niin kuin sanoikin, että ensimmäisellä puolella luotiin enemmän tilanteita. Mm. Toisella puolella vähän tosiaan oli pikkasen sekavampaa, mutta sitten loppua kohti parani selkeästi. Joo. Vaihtojen myötä tietysti tuli energiaa ja vähän aikaa se aina vaihdot rikkoa vähän peliä. Mm. Mutta ihan tyytyväinen siihen ilmeeseen, miten vaihtopelaajat tuli. Ja enemmän se oli siitä kiinni tosiaan, että saadaanko me se toinen maali, mutta otetaan tästä opit. Nyt sitten kautta kohti, meillä oli muutamia pelaajia sivussa ihan vähän niin kuin vaaratoimenpiteenä ja osa sitten pienempiä kolhuja. Kuinka sä uskot, kuinka paljon saadaan miehiä takaisin? No katsotaan tietysti osa pelaajista vähän ohuemmalla harjoituspohjalla, mutta tässä nyt oli niin kuin se rosteri, millä mennään ja katsotaan, että saadaanko tuonne maalivahtiosastolle, niin kuin Jesse, saadaanko takaisin. Mutta ei siellä Sakella paljon tänään töitä ollut. Ei. Hei, kiitoksia. Kiitos. Vannola, mitäs jäi mieleen 1-1 peli AC Oulua vastaan kenraaliharjoitusottelussa? No, mun mielestä tehtiin paljon hyviä asioita, että niitä juttuja, mitä ollaan treenattu. Totta kai tulos vähän harmittaa, että 1-1, että kyllä meidän pitäisi nämä pelit voittaa kotona. Mm. Mutta paljon hyviä asioita, että kyllä mä uskon, että pystytään luomaan paljon paikkoja, kun tehdään niitä juttuja, mitä ollaan treenattu. Ja mun mielestä oli aika hyvin kuitenkin kontrollissa toi peli, että vähän harmittavaa maali päästettiin, mutta ei tässä mun mielestä. Tästä on hyvä jatkaa kuitenkin. Kyllä mä oon ihan luottavainen tuohon, että meillä on tulivoimaa hyökkäyksessä ja pystytään luomaan paikkoja. Mutta ei mitään paniikkiä, että mennään eteenpäin. Niin. Kyllä mä uskon, että tästä hyvä tulee. Sä teit paljon töitä siinä keskikentän keskellä. Liikuit, oli pelattavana koko ajan. No, se on vähän sun rooli. Joo, just näin. Mielestäni ihan ok oma peli, että tietenkin pystyy tekemään paremmin juttuja, mutta päässyt hyvin tähän jengiin sisään ja tästä on hyvä jatkaa. Niin kuin sanoin, että ihan luottavaisin mieltä. Kiva pelaa hyvien pelaajien kanssa.